No niin, Ville. Olemme saapuneet tänne teikäläisen kämpälle ja sulla oli joku tarina kerrottava, niin aloita vaikka siitä, että mistä tää kaikki on alkanut. Joo, latkasi ihan heti alkuun, että sä oot Sampo, että nimi on muutettu. Mä en halua esityttää siihen normaaliin jätkän. Joo, että kaikki alkoi 96, mä olin koulussa Tornion yläasteella. Siinä oli semmoinen setti, että kaikki frendit vaan puhui Jyrkistä ihan HC-juttuja. Mä olin, mikä Jyrki. No, sitten mä menin tsiigaan se eka kerran himassa. Ei jumalauta, mitä shittiä, ihan mahtavaa, dopea, paskaa. Mä ajattelin, ei, tää on niin mun ohjelma. No, mä huomasin, että mä olin jäänyt ekasta tuotantokaudesta missannut sen ihan kokonaan. Mä päätin, että mä otan sen ihan kokonaan talteen. Soitan MTVlle, hommas mulle eka tuotantokauden. Lintsasin koko 7. Tsiikasin vaan 95 tuotantokauden. Oli niin vitun makeet. No, siinä niin huomasin jossain vaiheessa, että oli ihan vitun makeet, kun pystyi vaan tsiikaan, kun ne kamerat, valot pysy sillä synkässä tälleen. En mä pystynyt enää tekemään mitään muuta kuin tsiikaa Jyrki. Mikä siinä sitten oli semmoinen, mikä niinku ehdottomasti koukutti siinä ohjelmassa? Oliko se just ne valot vai oliko se kuvaustyyli vai mikä siinä niinku säväytti ihan niinku uudenlaisena juttuna? Se ihan niinku eka, mistä meidän kiinni siis setissä oli tsiikas Movetron oli live siellä, niin siinä joku pystyi duunaa kameraa semmosia zoom in, zoom out juttuja. Mä olin, että mitä vittua? Tää on ihan kuin jostain vittu kunnon hallusinaatiosetistä sillain niinku, tiedätkö, netissä on niitä juttuja, että pystyt tsiikaat sitä pistet vähän aikaa, niin sulla vaan vittu sekoo pää. Niin mä olin, että ei vittu, tää on niin makea juttu, että mä en pysty enää duunaa mitään muuta kuin vaan tsiikaa Jyrkiä. Mitenkäs sitten, kun Jyrki kesti vaan ainoastaan päivittäin 1,5 tuntia, että mitä sen kaikki loppuaika niin kuin vuorokauden? Joo. Mä otin ne piuhalle, saman tien tsiikasin koko päivän. Mutsi toi pari kertaa kotipizzasta läty, tsiikasin koko päivän vain Jyrki. Mä huomasin jokaisen virheen, mitä oli helvetti vähän kyllä, mitä ne duunat. Pystyin tarkalleen kertoa, kuka kameramies kuvaa, kuka äänitarkkaus, ihan kaiken. Mitenkäs nyt että jälkeenpäin, kun 2001 Jyrki lopetettiin, niin onko siitä jäänyt mitään hampaan koloon, että kun se loppuu, että mitä sä oot täyttänyt sen kaiken ajan siitä, että nyt sä et enää voi katsoa Jyrkiä? Siinä jää eniten hampaakkoilla varmaan se kyllä, Pitch Pekkarinen hommas mulle lähestymiskielon, kun mä en saanut kuulemma häiritä sitä. Ja miten mä oon käyttänyt sen, mä oon yrittänyt vaan kerää matskua netistä ja muualta Jyrkistä enemmän toivon, että se pompattaisi vielä kerran, niin kun kerran vielä tulisi uudestaan, tekisi jonkun tämmöisen. Ne yrittää jotain voise paskaa kaikkea muut duunaa, mutta ei todellakaan mitään verrattu Jyrki. Olisiko jotain muuta vielä, mitä sä haluaisit kertoa tähän loppuun? En mä tiedä. Vaan sille Pizza Pekkariselle, että vittu, ei se ollut niin paha, että mä pyörin sun seuras. Tarvinnut mitään muuta kuin kavereita. Lopettakaa. Lopettakaa nyt vittu tää! Mä lähden menee.